Objektiivinen. Tipahduin. Ai ai ai, nyt en ollut kyllä minä, joka... Ja sit Klyppen ja mä mennään tästä ja... Hinks, mikä sulla oli? On osittain auki. Joo. Ilmoitusasia. Katolla on yksi epäilty tarkkaampuja näkisi. Tolla. Katolla. Kiva. Millä katolla? Se iso littana. Iso littana. Joo, toi car. Aika kiva. Nova auto importti okay. Tuolla. Päästäänkö me tosta aliton, mikä on auki toi autoton? Ei. Koittakaa... Niin, no varokaa sitä kattoa. Onko se sitten hallin katon? Täällä joo. On epäilty heti. Okei, okay, tuli vapaa. Juoksee karkuun. Ne juoksee karkuun. Klyppenin tiimit, tulkaa myös. Edetään sisälle. Joo, mä en jostain syystä pysty ilmoittamaan noita sitten. Joo, ei jotain. Joo. Tohtori jatkaa sen siitä sitten. Flippenin tiimi tukee. Tuolta receptionista tulee kohta. Tai päin juoksi. Niin. Flippenin tiimi, pitäkää sitä reception kohtaa niinku sitä reunaa. Ja sitten tohtorin tiimi kierretään tätä valkoisen auton oikealta puolelta ja mennään tuota seinää pitkin ikään kuin kohti. Tää oikeasta vai tuota? Tai, no siis mistä vaan pääsen? Mennään tuonne seinän viereen. No niin kuin hieno auton viereen. Näkyy. Epä. Yes. Kuhan kukaan ei ammu autoja, ne on niin hienoja, että... Ja... Tuolla on yksi antautunut. Klyppenin tiimi, voitte kans edetä noita... Pitäkää noita autoja suojana vähän sen... Niin... Sen joo. Verran, mitä uskaltaa, niin voi mennä. Aa, ikkunassa on. Oliks kellään... Vetkettä? Mulla pitäis olla... Tän vois tota vetkettää tän... Employees only oven tästä. Joo. Ja otetaan tää... kohta. Okei, edekää te, niin mä... Niin, siis tohtorin tiimi, edekää hitaasti. Mä tässä oli tää ikävä teeristäys. Joo, mitä tehdään täällä? Okei. Lyppenin tiimi, tulkaa te siihen tota... Okei, mä en osaa pointata tällä, mut siis... tän avoimen hommelin... Joo, just sitten. Ja sit... Sit tota... Edetään niinkun... Tai hei, onks kellään optimandi, että onks tässä niinku, tossa nyt näkyy yksi ovi, mutta onks tuolla päädyissä? On, siellä päädyssä on yksi tota ovi kans. Onks molemmissa päädyissä? On. Okei, okay. Ja ne on kiinni näisiä vai? Joo, näytti siltä ainakin toista. Okei, okay, eli ja ketään ei näkynyt, niin tehdään niin, että tohtorin tiimi kiepsahtaa tästä tonne oikealle, Flippenin tiimi vasemmalle, ja mä pidän tota yhtä lopee. Yes. Saa edetä. Tohtori meepa. Tätä, ja menkää. Ovi avautu, jos. Mä on paljon väkeä. Jep. Yks pudot. Tulee lisää. Me voidaan pitää tää oikee puoli, jos te hoidatte sen vasemman pakettiin. Joo, yritetään.
mä vain etenen. Joo, edetkää vaan. Joo. Mä pidän tätä ovea tässä, mikä jää tähän, niin me käytän sinne enemmän käytävän päähän. Ja jos sielläkin käytävän päässä on... Pistää niitä rautoa, jos mä sitten otan tästä kilvelle. Joo, mä laitan. Tässä on joku iso pohja. Tohtori Seis. Lupatutkija vessa. Joo. Menkää varovasti myös. Täällä on portaat ylös. Okei, okay, mennään sitten tota... Oh my god, don't shoot me! Otetaan tää alakerta ensin ja sit mennään portaat. Laitaanko vetke tänne? Joo, pistäkää vetke siihen. Ja tulkaa sit kattoo mun kanssa tää office. Takaisin tohtori luona. Joo, ja... Piilukos. Joo, tohtori. Onks teillä mitään muuta, Rami, tohtori, onks teillä mitään muuta pientä huonetta siinä, minkä voitte kukkaa? Ei, tässä on taas ikävä tämmönen putka, niin... Okei, pitäkää sitä sit sillä välin, me katsotaan tää office ja tulemme sen avuksi. Joo, tuli aloittaa nimeä tämä ase. Kaksi toimistoa, mutta sitten tuolla on avonainen käytävä. Joo, okei, me tullaan kohta avuksi. Otetaan tää office. Mä avaan oven, sitten lyppäni edellä henksi perässä. Joo, meinkö oikealle vai? Sinne vaan. Oliks siellä ketään? Siviil. Okei, okay, jes. Niin, otetaan tää sitten hitaammin tää kohta, kun siellä oli. Just viimeksi yritettiin ottaa se hitaammin ja se epäonnistui. No, mä oon tässä nyt enää. Joo, kyllä. Tuli voima. Okei, elikkä... Meillä ei ollut siniä. Niin, se oli tietenkin se. Ready. Kuului se ihmeisiä sanoja. Joo. Sinne vaan. Joo. Ole tohtorin aloituksesta. Okei. Saanko mä tän oven avattu? Sun pitäis pystyä, joo. Okei, avaan oven. Aika clear. Yes. Okei. Okay. Sitten tota... Flyppän mä tuun pitää sitä paikkaa, niin sä voit Henksin kanssa mennä tuohon taimoiseen. Niin, kattokaa se huone, mutta... Näkyykö siellä ketään? Jos se näyttää tyhjältä, niin edekkää vaan ja... Optibandilla. Tutkikaa se. Joo, optibandia tarvitaan. Okei, okay, suoraan edessä aseistettu epäilty toisella seinällä, matkaa 5 metriä. Autotalli jatkuu vasemmalle, 2 peitteistä autoa, en näe mihin huone päättyy, saattaa olla enemmänkin epäiltyjä. Ai niin, se ei ole mikään office, okei. Okay. Sehän oli suoraan... Tohtori ja Rami. Tohtori Pollari. Menkää se sitten Henksi. Ja mä tuun Henksi sun perässä. Joo, Henksi on just oikeassa paikassa, kun jatkuu tuonne vasemmalle se tila ja me tarvitaan periaatteessa ajaa meidän sivusta välittämättä sisään. Joo, niin tehdään silleen, että nopeasti silleen sisään ja tota... Ja tilanne haltuu. Omalla vapaamuotoisella tavalla. Saa aloittaa. No. Tohtori Rami, sitten joo, kokeilen avata ovea. Kolmas jäljellä. Yksi, kaksi, kolme. Ja... Tarvii vähän tiirikoa. Suoraan edessä välillä kattelee tuohon vastapäiseen. Se kattelee tuonne vasemmalle aina välillä. Ehkä kuuluu jotain, mutta... Yeah. Mun suunnitelma oli, että mä oon täällä Leslie-talilla. Joo. Kyllä. Ja Henksi tukee. Joo. Kun mennään kilpi edessä, niin se ei hirveen tupeita. Joo. Okay, ja kilven kanssa vaan nopeasti silleen sen verran tieltä pois, että kaksi muuta matkua. No, avaan kolme. Yksi, kaksi, kolme.
lukossa. Jaa, en näkyä tiedä. Kaasuryhmä klassikko. Tää on tosi klassikko. Tää on hyvin, hyvin yleistä. Tapahtunut aikaisemminkin. Mä kyllä mielestäni painoin niin kauan, että se... Se saatto olla, että se ovi oli auki, mutta se meni, se tiirikoit sen tavallaan niin lukkoon. Että jos se tavallaan antoi sulle promptin siihen tiirikkaan ja tavallaan niin kuin se antaa aina promptin, vaikka se ovi olisi auki, niin se näyttää sen tavallaan sen tiirikointikuvakkeen. Että tavallaan näitähän pystyy siis tiirikoimaan kiinnikin näitä ovia. Periaatteessa tonkin oven tuolta saisi. Okei. Okay. Hetkinen, avataanko ne sitten F? Joo, F. Okei. Okay. No, ei uusi juttu. Avaan kolme. Yes. Yksi, kaksi, kolme. Joo, sinne vaan. Tuo ihan vasenta. Täällä on yksi kovi vasemmalla, edätila jatkuu tonne. Tuolla on joku tommonen huoltokaappi. Lypen, seuraa meitä. Sä pidä edelleen niinku perään, mutta tuu tänne huoneeseen ja jatketaan etenemään. Eli tohtori edellä ja sit vaikka Henkki menee siihen tohtorin taakse suojaa ja sitten edetään tästä niin tossakin. Niin, mitä tehdään? Kellä oli Optivandi? Mulla. Okay. Me tuetaan suoraan miehen. Yes, iso pesutila jatkuu vasemmalle. Siellä saattaa olla joku. Okei, sitten tehdään niin, että tohtori ja Henk, tarkistakaa se huone. Mä ja Rami pidetään tätä. Joo. Niin. Niin, mä ja Rami pidetään tätä huonetta ja Lyppen pitää perää. Noora, olen tohtori takana. No, mä pidän avaan perää. Avaan kolmosen. Yksi, kaksi, kolme. Täällä on exit OV. Tää tila on tyhjä. Okei. Okei, tulkaa sit tänne takaisin. Katonko nurkan taakse Optivandilla? Tossa on tallin ovi auki ja siellä on heti oven edessä yksi noin niinku siviili. Joo, se on toi, joka muutaa. Joo. Ja tossa on ilmeisesti sun auto vasemmalla. Joo. Odota siinä, Rami. Sen takana on panttivartilas. Sen takana on heti yksi epäilty. Se tähtää sitä aseella. Tää on tosi varallinen tilanne. Joo, yes. Otetaan koko tiimi tänne. Flyppen, pistä siitä vaan ovi kiinni. Sulla on kilpi, niin meet ton Ramin eteen. Ei oo naamaria tulla, että vois kaasuttaa. Joo. Onks sulla kaasuttaa? Oh. Okei, Rami heittää kaasun, sitten... Okei, taitaa lähteä tankkaan. Luovutti. Henks, meet tohtorin perään. Kattokaa te toi vasen ovi, noin punaiset. Kaksi epäiltyä. Joo. Mä tulen. Täällä on henkilö. Joo, kattokaa vaan. Kaikki mahdolliset kiinni. Mä voin laittaa tän rautan. Joo, kiitos. Varo tohtori. Okei, Lyppen ja Rami, voitte tarkistaa tämän paikan, mä oon teidän tukena. Tuossa on toi yksi epäilty punaisen auton vieressä, sillä on ase edessä, voisiko joku poimia sen.
tohtori pidä vaan sitä, eikö Flippeli pidä sitä suuntaa. Kiitos. Okei. Tuolla toisessa suunnassa ei kai lukkeen. Ja oli se yksi ovi, ovi vielä sinne, joka meni ulos. Yes. Se oli minä. Vahinko laukautin. Joo. siinä on yksi epäilty, tulee kaksi epäiltyä, toinen juoksee ja tuli okay. Jotain. Ottakaa kiinni. Odotte yksi, toinen juoksi pakoon. Löyksi sinne vasemmalle. Okei, mä pidän tätä meidän perää, niin tota, edekkää vaan. Otan vangiksi. Tarvottiin Miina. Tää meni. Se meni hyvin. Joo, sama. Okei. Joo, no niin. Anatorossa Use of Deadly Force. Se oli ehkä taas. Miinus 25. Et sä aina ole. Niin, mutta mä yhdessä kohdassa tota... Eikö hetki, no mulla on kyllä lesbiitolta. Niin. Mutta mä en muistanut ensin tota huutaa sillä mitään. Niin. Mutta kun se oli silleen, lähtäis muhon niin... Joo, siis se, tän modin pitäis olla vähän niinku vähemmän tarkka. Niin, ettei kai silloin, jos se tähtää, niin... Se on, se on roe, on silloin, että saa ampua päähän. Ja siis tässä on lievennetty tuota voimankäyttösääntöjä tässä modissa. Joo. Sitten on kaasua 3 ja ninebangia 3. Joo. Näin juuri. Okei. Flipper on meidän MacGyver. Joo, eli sanokaa vaan vielä, mitä aseita teillä oli. MP5 ja Less Lethal Hulk. Less Lethal. Joo. SMG Taser. All right. Pistoli, kilpi ja sitten Assault. Joo, all right. Sinne mä vaikka purkaan se pommi siitä tohtori menee tonne siihen kulmalle kilven kanssa ja Rami menee siihen perään, Flippeni seuraa mua. Teeristö. Pommi purettu. Okei, näkyykö vasemmalla mitään? Flippeni, tuu tähän mun tilalle suojaa tuota oikeeta. Tehän silleen, että mä heitän tonne... Tässä kulman takana, mä otan sen haltuun. Okei. Okay. Sini seuraa Flippeniä, hoitakaa se tila itseasiassa vaan saman tien. Edetkää vaan sinne taaimaksikin sitten. Joo. Tohtori ja Rami, edetkää tonne huoneeseen. Tohtori suojaa kilvellä. Täällä on naukko seuraavaan tilaan. Joo, edetkää vaan sinne kanssa. Eli tää on tosi vaarallinen tila. Tää tuli sinne kulman takana. Sillä oli kaatumaski. Eli täällä on noita, joo, täällä täytyy varmaan flashbangia käyttää. Hyvä toimintaa. Tässä on joku tämmönen T-risteyshommoinen. Okei, tohtori ja Rami, pitäkää se, ottakaa sinne hetki. Joo. Kantautuvaa. Mutta toisessa suunnassa on tilaa. Joo. Ottakaa vaan siinä ihan hetki. Mä käyn katsoa, mikäs täällä on tilanne. Täällä jatkuu. Mä näin jotain liikettä tuo aikaisemmin, mutta nyt mä en oo nähnyt. Joo, sinne juoksi yksi. Tulkaa vaan Sini ja Flippeni mun perään. Joo, Tohtori ja Rami, menkää ottaa ne haltuun, ne epäilyt siitä. Tai itse asiassa pääsette sitten niiden epäiltyjen ohi sinne huoneeseen, niin me voidaan tai perästä ottaa ne haukkiin. Okei, kokeillaan jo. Tuolla on oikealla puolella tilaa, mitä ei ole tutkittu.
tässä on joo. Seinät matalana, eli... niinpä onkin, joo. Itse asiassa Flippeni ja Sini edetkää tonne, tohon tilaan, mikä on tästä katsottuna tuossa vasemmalla. Menkää sinne. Sinne ja suojatkaa tohtoria ja Ramia sillä välin, kun ne menee tonne vasemmalle. Ja edetkää vaan sitten, kun olette valmiit. Tohtori, mie vaan. Jes, mä laitan ne rautoihin. Saatko tutkia tän tilaa? Joo, tutkikaa vaan. Joo, täälläkin on tilaa toiseen suuntaan ovi. Mä katson tän oven. Joo. Täällä on vettä pommi. Täällä on. Antautuu. Ottakaa Tini vaan se pommi, jos löysitte, niin ottakaa se vaan. Purkakaa. Hyvä. Tää on tää. Get down or I'll put you down. Hands in the air now. Get down now. Get down or I'll put you down. Right, tohtori etenee vaan sinne. Raami, me perässä. Mä laitan rautoihin tätä. Flyppen, mä seuraan sua. Flyppen ja Sini, teillä itseasiassa teillä on vapaa, eli saatte edetä sinne, sinne oikealle etsimään pommeja vapaasti. Me tyhjennetään tätä puolta. Pistä rautoihin vaan. Tässä on puolta. Jossain lähellä on siinä joku. Joo, mä kuulin. No, right, seuratkaa tohtoria. Ei mua. Tohtorilla on iso pyssy. Täältä kuuluu. Otetaan tohtori. Tohtori eteen. Eli tästä edetään tonne huoneeseen seuraavaksi. Tohtori Rami DMR. Näin. No se epäilti. Rami ei perässä ollut. Ja mä tuun sitä. Tässä on pommi. Näin. Mä yritän suojata. Tuo kaukana on... Sini. Sini on siellä. Joo, se on, okay. Täällä me ollaan. Älkää ampuko meitä. Edetään vaan siitä. Tän takia ne pinkit maastopuut on tosi hyviä. Joo, tuo pinkki näkyy tosi hyvin. Mennään vaan tohtori joo siitä vasemmalle sitten. Täällä on joku. Hands up, on your knees. Joo, mennään tästä oviaukosta oikealle. Onko mä en ampunut? Näin epäily. Antautu. Suoraan edessä. Ok, sinne vaan tohtori edellä. Tohtori tänne. Tohtori takas päin pikkusen, eli tänne vaan. Eli hämähäkin setin takana oli joku Batmani. Täällä on pommi. Jep, täällä on pommi. Police! Hands in the air! Me vaan. Joo. Mä en tiedä, onks mä ei mitään. Paljonko täällä oikein on näitä pommeja? Jaa. Kataa, missä kuuluu piipitystä. Täällä on jätetään. Tässä pitää olla joku. Siellä on pommi varmaan. Joo. Tää vaan Rami toi. Tohtori etenä sinne oikealle, ota Rami sen rautoihinsa. Joo. Pommi. Tuossa alhaalla on tyyppi, joka tipui sinne. Mä en kyllä tiedä, miten sinne pitää sen. Kuulma tuota rautoa, että mä pidän sinne tuota. Ready. Täällä kuuluu piipitystä. Tuu vaan sinne tänne, niin... Löysin pommi. Puran. Joo. Sun takana oli tyyppi. Okei, tohtorilla vaan siitä asema. Siitä oviaukosta. Okei. Meillä on vielä pommi. Okei. Koitetaan mennä ääntä kohti vaan. Jatketaan vaan tästä eteenpäin, eli... Näin epäilyn.
Okei. Keittiössä. Kyllä tässä kun on kahteen suuntaan. Nostaa tahtia. Kopi. Mene vaan tohtori siitä vasemmalle. Ei kuulu mitään. Mä otan oikeen, Rami seuraa tohtoria. Mä puran täältä pommi. Joo, mä tarkistakaa Ramia tohtori se. Täällä oli vangittu epäilty. En kuule piipitystä enää. Löysin puretun pommin. Tohtori mei siitä vaan. Joo, tässä. Mä tuun flippen sun perässä. Lankku silta. Tuossa on epäilty. Epä. Näen toisen tiimin tuolla toisella. Otas regrouppi tänne, eli tulkaa tohtori ja Rami takas. Takas vielä tänne missä olitte äsken. Selvä. Tiputtaako? Paikalla. Eli, joo. Paikalla. Pitiks tonne hypätä alas? Etitään tonne. Odotas ihan hetki. Kysymys Flippen ja Sini, ootteko tästä niin kun tutkinut tämän? Ei olla. Epäilty. Okei. Rami ja tohtori, ottakaa asemat vielä tuolta vasemmalta. Joo, Sini ja Flippeni voitte jatkaa siellä. Edetään metä sillä välin tänne. Mennään sinne alakerta. Joo. Mihin sä haluat? Olen mä. Ui. Se on antautunut. Okei, seurataan Siniä ja Flippeniä. Se on liian hidas antautuu. Tässä on yksi. Okei, mä. Hyvä. Suojaa sinistä käytävää. Me tohtori itseasiassa vaikka Sinien eteen. Eli nyt ollaan regroupissa. Ja vieläkö täällä on? No itse. Okei, Let's go. Joo, otetaan vaan vauhtia. Vauhdilla vaan. Ei voi olla enää montaa. Kuuluu täältä ainakin. Tossa on yksi. Olisiko tää viime? Mä tarkistan tän optivandilla. Joo. Vielä on jos. Joo, todella. Seuraava huone vaan. Okei, sinne vaan. Okei. Mä oon vaan, niin seuratkaa kaikki mua. Joo. Kahden huuton vaan. Eikö se niin opeteta? 4 minuuttia. Yeah. Äkkiä. Tuli hyvä, me Sinin kanssa vaan mennään ja ajatus ottaa meidän naamaa aseella. Ei. Älä ei mitään. Okei, sitten vaan Takas ja tutkitaan. Pysytään yhdessä, koska muuten me ammutaan toisiamme. Tai saatetaan loppua toisiamme. Joo. Niin, ei hajaannuta vai? Ei hajaannuta. Joo. Tän joo, itseasiassa voidaan hajaantua. Olkaa vaan sitten tarkkoja. Tarkkoja laukauksissa. Tää mutta niin kun. Myöskin toi oranssi. Että jos halutaan mennä mennä. Täällä on epäätä. Et se keltainenkin kyllä. Oi. Tipahduin. Ai. Nyt en ollut kyllä minä, joka Se oli työtapaturma. No meidän välissä oli epäilty. No mä ymmärrän, mulla ei ollut pinkkiä armoria. Toi kilpiini. Täällä on pomme. Tapoinko jonkun? Oliks se. Mä ammuin vahingossa Siniä, koska meidän välissä oli epäilty, ja sitten tohtorian puput. No niin, yep. Hyvä. Mä ammuin sut. Okei. Okay. Joo, niinhän se luki tossa. Niin joo, kun sä ammuit meitä suuntaan, niin. Meidän välissä oli rikollinen. joo. Mä en nähnyt enää sitä rikollista, mä näin vaan sut. Ei hitto. Evidence on enää vähän kerättävänä, mutta muuten tää on niin kuin sillä lailla taputeltu, että mä pääsen sairaslomalle.
Joo, se on. Tää on varmaan niitä tilanteita, mitä tullaan hidastuksella katsomaan. Poliisikaverit. Mut siis, meillä pitäisi olla silleen, että meillä kaikilla niin olisi joku screen capture-hommeli päällä, niin sit voitais saada eri kuvakulmista niin samoja tilanteita. Joo, ja pinkit kaikille. Joo. Niin. Mut onko pinkki vai siis, mut siis myös mun mielestä oranssi näkyy hyvin, ja se keltainenkin näkyy hyvin, että niinku silleen voidaan vaikka niin äänestää, että mikä väri. Onko vielä aikaa? Mun täytyy lähteä, mutta kiitos peleistä, tää oli taas hauskaa ja nähdään ensi kerralla. Kiitos, että saimme ylläpitää mielenterveyttäsi. Olkaa hyvä.